numero 3 on Hans Ekroos, Joensuun kaupunki 7. Ojippo vaihtaa kentällä pois 30 tilanteen. Hippo vaihtaa numero 10, Jaskari Revonen tulee pois ja hänen tilalle. Hymer ja hänen tilalleen tuli 13, Petri Rindberg. No niin, ja tämä tietää sitten sitä, että numero 70 Jippo Mättänen, joka oli kortti. Hey!
toiselle puolelle kenttää, eli Karttisen Jorilla voi sitten siipahtaa tuonne toiselle puolelle kenttää.